Tässä kisassa näkyy nimenomaan se, että minkä takia ruotsiottelu on niinku spesiaali kisa. Hämmentävän paljon oli Joonas pahvilappuja siellä yleisössä. Yhteenveto tästä kaudesta. Poistetaan välittömästi kiinteistöstä ylös asiaa. Vlogissa tuli taas vähän panostettua intro, mutta tähän vlogiin on nyt keksinyt muuta, että juna on vessa, mutta eikö näitä pitäisi toimia kuitenkin? Mut hei, maajoukkueen vaatteet on edelleen päällä. Olisi viimeinen kisareissu tälle kaudelle luossa ruotsiottelu stadionilla. Tervetuloa vlogiin. Ikinä päässyt kisaamaan täällä Olympiastadionilla. Yhden kerran mä oon juossut tän ympäri lapsena, kun oli seurakapin finaalissa, niin kaikki lapset pääsi siinä finaalipäivänä sitten, kun tultiin niinku katsomaan ruotsiottelua sitten sen oman kisapäivän jälkeen tänne stadikalle, niin siinä sitten kuului se, että juostiin yksi kerta tää stadionin ympäri, mutta sen verran täällä on juossut aiemmin ja nyt sitten pääsee kisaamaan. Lippujakin on kuulemma mennyt kyllä hyvin, että täällä tulee olemaan kyllä huipputunnelma huomenna. Ai että, tuntuu vaan, että hymyilee vaan koko ajan, kun kiertää tätä rataa ympäri tässä verkossa. Huomio, huomio. Tärkeä tiedote kaikille asiakkaille ja henkilökunnalle. Kiinteistö on tyhjennettävä turvallisuussyistä. Pysykää rauhallisina ja poistukaa välittömästi kiinteistöstä ulos asti. Lähinnä Huomenta. No se oli semmoinen herätys tähän aamuun, että palohälytys ja komennukset kaikki pihalle. Ilmeisesti siis vesivahinko nyt tullut tuohon kolmoskerrokseen, että vissiin joku sprinkleri lähtenyt siellä vahingossa päälle sitten, mikä sitten on palohälytyksenkin aiheuttanut sitten. Että vielä on noin hissit poissa käytöstä ja itse majoitun täällä tosiaan 7. kerroksessa, niin sen on pikku ravaaminen noita portaita pitkin, että toivottavasti ne saisi kohtaas käyntiin. Täällä Eläintarhan kentällä mä oon voittanut mun ensimmäisen nuorten Suomen mestaruuden 15-vuotiaana. Se on hauska, kun mä oon täällä muuten kisannut sitten tosi vähän. Et se on tyyliin saattaa olla ainoita kertoja, kun mä oon kisannut täällä, mutta silti nää verryttelymaastot on jäänyt mulle tosi elävästi mieleen. Mä muistan kanssa, että silloin toi Olympiastadionilla toi U2 oli tekemässä soundcheckia siinä päivällä samaan aikaan, kun me tehtiin kisaverkkaa. Ennenkin ollut vlogilla puhetta siitä, että tosiaan iltakisan aamulenkki on nimenomaan aamulenkki, että se tehdään sinne niin puolilta päivin vasta. Mutta tää on kyllä nyt mun myöhäisi aamulenkki, että kello on nyt 2:30 ja mä oon täältä tulossa niin kuin aamuverryttelyltä pois. Mutta tässä niin kuin on kyllä aika hyvin vielä kisaan aikaa, koska se tosiaan tänään on kyllä myöhäinen kisa, että se on vasta 20:10, kun juostaan. Että itse asiassa aika sopiva aika käydä tähän aikaan sitten tekes toi verryttely. Tuossa jonkinlaista taktiikkapalaveria pidetään myös, että siinä koitetaan vähän keksiä, että miten pystyttäisiin ruotsalaisten rattaisiin löydä kapuloita tuossa.
No niin, olipahan kasin kisa. Hieno kokemus toi yleisö tuossa ympärillä, että kiitos tosi paljon kaikille, jotka tulitte paikan päälle, ja hämmentävän paljon oli Joonas pahvilappuja siellä yleisössä. Kramer tosiaan kysyi vielä, että hei, mistä hän pystyy saamaan tommosen pahvijoonaksen vielä, että hän ripustaa sen makuuhuoneensa seinälle. Hyvin saatiin haastettua. Vitsi, kun olisi ollut kiva saada tosta Kramerin päänahka. Ei se niinku kauaksi siitä jäänyt. Että huomenna sitten kaksoisvoitto Conny Temmolta. Kyllä, me ollaan ottelu urakoitsijat näillä puolimatkoilla. Että saattaa olla, että ihan hirveän hyvin tuu seuraavana päivänä uni, kun kello on nyt 11:30. Mun mielestä tässä kisassa näkyy nimenomaan se, että minkä takia Ruotsi-ottelu on niinku spesiaali kisa, koska tää oli niinku joukkuepeliä. Että kiitoksia tosiaan Villelle siitä, että tuntui, että tää oli mulle pelattu juoksu siinä. Että kyllä me sitä 2 tuntia jauhettiin tässä viikonlopun aikana sitä taktiikkaa, niin hyvä, että edes joku osui kohdalle, ja siis äärettömän hieno suoritus joukkueelta. Ja tässä oli just se Ruotsi-ottelun ydin, että Heikkisen pesäpallosyöksy, niin se oli niinku kirsikka kakun päällä, ja kyllä, ilman sitä niin oltaisiin jääty paperimaattelun pisteisiin, eli tasuriin, mutta nyt käännettiin lajivoitto. Ja oli kyllä ihan huikea tunnelma, että oli pakko nauttia, kyllä ihan huikea kisa kyllä. Kisa siis meni tosiaan niin, että Ville kärkeen, mä perään. François mees pussittaa mua, ei mitään, Ville siirtyi ulommas. Ja sitten piti mulle sen niinku sisarana siitä sitten auki. Lampinen näkee, että ja hassiaton kaveri tulossa. Jos haluat kiertää, niin kierrä vähän kauempaa. Vedettiin se kolmas kurvi siinä tosiaan sillä, että sitten kun mä vaan halusin lähteä, niin mulla oli siinä kaista vapaana. Ja sitten ruotsalaiset joutui kiertämään Villeä, ja mä pääsin siitä sitten niinku luukuttaa sitten kovaa viimeistä 300. Et oli kyllä niinku tosiaankin tiimipeli tänään, että onnistui kyllä tosi hyvin. Pisteet kotiin. No niin, ja vlogiin odotettuin vieras tyylikkäämpänä kuin koskaan, Daniel Kosonen. Nykyään tunnetaan myös Ruotsin kaataja nimellä. Näytä nyt vähän sitä tukkaa, kun onhan toinen tyylikäs. Tällainen kunniakierros. On se kyllä tyylikäs, ja kapteeniksikin nimettiin tästä niinku viimeiselle päivälle. Minkälaisia vinkkejä ennen kaikkea Tonni Vitosen juoksemiseen, kun tämä semmoinen tulee? No, kun siinä on niitä keltapaitaisia kavereita, niin ne pitäisi olla silleen, että sä et näe niitä. Niin, se on ihan hyvä vinkki kyllä. Se on se pääjuttu tässä. Varsinkaan viimeisellä satasena niin pyritään, että niitä ei... Joo, ne on sit, tai voit sä ne nähdä, jos ne on siinä sun edessä, silleen niin kuin edellisellä kierroksella. Niin joo, totta. Eilen koettiin parhaamme mukaan miettiä, että mikä olisi semmoinen taktiikka, millä pystyttäisiin niin kuin aktiivisesti sotkemaan sitä ruotsalaisten taktiikkaa. Tämän päivän kisaan kyllä lähdetään vähän silleen, että me pystytään olemaan tavallaan paljon passiivisempia. Että hyvin oletettavaa on se, että ruotsalaiset lähtisivät vetämään kovaa vauhtia. Ja sehän meille myös sopii, että me sitten seurataan sinne ja katsotaan, että minkälaista vauhtia siellä on tarjolla. Et itsekin koittaa tähän kisaan nyt lähteä silleen, että se on mulle paras, jos saa sen kiihtyvänä tulemaan loppuun. Ja sieltä. Good luck today, man. Yeah, see you on the track. Hei, sori keskeytys, mutta ennen kuin mennään tuohon Tonni Vitosen kisaan, niin otetaan tässä yhteenveto tästä kaudesta, kun tää on kuitenkin kauden viimeinen vlogi. Jos nyt lähdetään tuosta harjoituskaudesta, niin eka oltiin syksyllä 3 viikkoa Alppimaja-leirillä Pajulahdessa ja Urheassa puoliksi ja puoliksi. Sen jälkeen mentiin tammikuussa Dalstroomiin Etelä-Afrikkaan 4 viikossa leirille, ja sitten vielä keväällä mentiin Arizonaan Flagstaffiin 4 viikossa myös. Eli yhteensä 11 viikkoa tuli tähän harjoituskauteen leireilyyn. Ja sitä Etelä-Afrikan leiristä voisi sanoa silleen, että se oli tosi kova leiri. Et siinä treenattiin ehkä vähän silleen riskilläkin, että kuinka kovaa pystyy siellä korkealla harjoittelemaan. Ja vaikka se leiri itsessään niin kuin onnistui ihan hyvin, niin sitten kun tuli se hallikausi heti siihen perään, niin hallikausi oli ihan ok, mutta kyllä mä niin kuin odotin, että olisi pystynyt tekemään paljon parempia tuloksia. Et siinä huomasi, että oli pikkusen silleen alipalautunut. SM-halleista kuitenkin kultaa 1500 metriä ja 800 metriä, että se oli ihan kiva, mutta tosiaan hallikausi jätti vähän toivomisen varaa. Sitten tosiaan keväällä lähdettiin sinne Flagstaffiin ja
se oli silleen ihan hyvä, ehjä leiri, vaikka sielläkin toki sai olla tarkkana sen kanssa, että tavallaan ehkä sitä Etelä-Afrikan leiristä oppineenakin sen, että ei vetäisi siellä sitten yli. Ja aina se tulee korkealla, pikkusen itsellä ollut semmoista tasapainottelua sen kanssa, että ei niin kuin menisi ylirasituksen puolelle. Sitten tuohon kesään lähdettiin silleen, että EM-kisat oli selkeänä päätavoitteena, eikä MM-kisojakaan ollut laskettu suunnitelmista pois, mutta sitä ei oltu vielä ihan tehty päätöstä, että kumpi se on se päämatka, onko se 800 metriä vai 1500 metriä, niin kesällä lähdettiin vähän silleen tunnustellen, että katsotaan miten ne kisat lähtee kulkemaan ja sen perusteella sitten tehdään vähän päätöksiä. Ja tonni vitosen suhteen oikeastaan kuin Kuortane ja Manchester oli semmoiset kisat, mitkä olisi ollut tärkeitä niin kuin pisteiden suhteen. Niin sieltä ei vaan sitten niitä rankingpisteitä tullut, kun ne kisat sille epäonnistui, niin se teki sen päätöksen aika helpoksi sitten, että se 800 metriä oli kesän päämatka. Mutta ei pelkästään sen takia, että tonni vitonen olisi jotenkin epäonnistunut, vaan se 800 metriä oli kyllä muutenkin sille vahvemman tuntunut, että tasaisesti pystyi tekemään niinku hyviä suorituksia. Ja vaikka niinku tälle kesälle niinku löytyi niitä epäonnistuneita kisoja myös 800 metrille, niin tuntui kuitenkin, että oli semmoinen vahva taso sillä kasilla ja pystyi niin kuin monta kertaa juoksemaan niin kuin semmoisen hyvän tuntuisen kisan. Et sitten kun se valinta oli tehty sille 800 metrille, niin sitten niitä jaadattiin niitä pisteitä sinne EM-kisoihin ja sitten se lopulta se rankingpistepaikka myös sitten aukesi, mikä oli tärkeä tavoite itselle tälle kesälle. Kalevan kisoista pystyin puolustamaan mun tuplamestaruutta 800 metrillä ja tonni vitosella. Se oli toki tälle kaudelle myös asetettu tavoitteeksi. Ja siitä ei ollut enää pitkä matka sitten sinne EM-kisoihin Münchenissä. Ja mä oon silleen, niin kuin mä edellisessä vlogissa puhuinkin, niin mä oon silleen tyytyväinen mun juoksuun, että pettynyt vaan siihen, että se matka päättyi sinne alkueriin, mutta niin kuin kokonaisuutena toi oli semmoinen niin kuin tärkeä kokemus ja tärkeä askel tässä mun uralla niin kuin jatkoa ajatellen ja seuraavia kausia ajatellen. Ja kunto tosiaan kyllä tuntui hyvältä läpi kauden ja oikeastaan loppukaudesta tuntui vielä siltä, että olisi paremmassa kunnossa kuin mitä koskaan on ollutkaan. Mutta siitä huolimatta tällä kaudella ei uusia ennätyksiä syntynyt ja se kyllä jätti aika paljon hampaankoloa. Ja se ehkä kertoo myös siitä, että kuinka monta asiaa pitää osua oikein kohdilleen siinä onnistuneessa ennätysjuoksussa. Että se on pienestä asioista kiinni, että tavallaan pitää olla hyvä keli ja pitää olla hyvä kisa niin kuin kilpakumppaneiden puolesta ja pitää olla hyvä vauhdinpitäjä ja se kilpailun luonne pitää olla just sopiva ja pitää olla taktisesti onnistunut ja sitten oma kulkukin pitäisi olla vielä siinä päivänä hyvä sitten. Että ehkä niin kuin esimerkkinä just tuosta loppukaudesta toi Lappeenrannan GP-kisa, että siitä mä olisin odottanut paljon enemmän, että se oli paperilla, se lista oli tosi hyvä, että niin kuin ajattelin, että tästähän tulee tosi huippu kisa, mutta sitten siitä ryhmästä ei vaan löytynyt semmoista vetohalua, että oltaisiin lähdetty seuraamaan vauhdinpitäjää siinä ja itsekin oli tehnyt sen päätöksen ennen jo kisaa, että mä en itse lähde kuitenkaan vetämään sitä porukkaa sinne sitten jäniksen perässä, että mä lähdin niin kuin säästämään siihen, että saa sen lopun tulemaan kiihtyvänä. Hieno kisahan siitä sitten lopulta saatiin niin kuin kisana itsessään, mutta kyllä mä olisin ollut valmis juoksemaan siellä paljon kovempaa, että, mutta niin kuin sanottu, niin ne on pienistä asioista kiinni. Tosiaan jättää kyllä paljon halua ensi kaudelle sitten parantaa niitä ennätyksiä tämänkin kauden edestä, mutta mennä sinne tonni vitoseen nyt. Kiva päättää kausi season best ajalla ja se ehkä kertoo myös siitä, että tosiaan kunto oli niin kuin hyvä tonne loppukaudelle asti. Ja ruotsinottelusta yleisesti sille oli niin kuin
tosi mukava se, että pääsi kunnolla haastamaan tonnin 5-800 metrillä Kramerin ja Almgrenia. Ja kiitoksia tosiaan tästä kaudesta ja kiitoksia, että olet katsonut vlogin. Ja mulla on tosiaan sen verran ollut tässä kiireet, että tämän kauden viimeisen vlogin valmistuminen on venynyt tänne aika pitkälle syksyyn. Että tässä on uusi kausi jo oikeastaan aluillaan, että päätetään tää kausi nyt tähän ja vain tykkäys, tila kanava ja nähdään ensi kaudella.